No niin. Olipahan kapuaminen. Tässä on isoin pulkkamäki, mistä mä oon koskaan tullut alas. Näkymät on kuin Kuolemanmäen tornista. Tai lahen suurmäestä. On semijyrkkä. Ja tästä nyt alas sitten pulkalla, että ei varmaan näy mitään, mutta katsotaan miten tässä käy. No, tällehän kävi nyt näin tälle pulkalle, että se ei kestä niitä G-voimia, mitä tässä mäessä oli. Jyrkkä syöksy ja tasainen, aika jyrkkä kulmanmuutos, niin tälleen kävi sitten pulkalle. Mies saa ohjaa, mutta täytyy viedä tuonne korjaamolle. Tällaista.